Moikka, mun nimi on Natasha ja mä tulin kertomaan teille mun koulutushistoriasta sekä työllistymishistoriasta. Yläasteella, kun piti pohtia, että mihinkä lähtee jatkokouluttautumaan, niin mulla ei ollut tietoa edes huomisesta päivästä, saatika siitä, että mitä mä haluan tehdä ammatikseni tulevaisuudessa. Mutta mä päädyin sitten kuitenkin mun omien mielenkiinnon kohteitteni pohjalta hakemaan media-alan koulutukseen, eli lähdin opiskelemaan audiovisuaalisen viestinnän perustutkintoa. Tämän 3-vuotisen koulun aikana mä pääsin tekemään 2 kansainvälistä työharjoittelua Espanjassa, eli vietin siellä yhteensä 14 viikkoa mun opinnoista ja se oli tosi hieno kokemus. No sit kun mä valmistuin media-assistentiksi, niin mä olin siinä vaiheessa jo päättänyt, että tää ei ole mun unelma-ammatti, enkä mä tätä halua tehdä sen kummemmin työkseni. Joten mä päädyin sitten muutaman kontaktin kautta työskentelemään vaahtomuovitehtaalle, jossa mä hoidin logistiikka-asioita, asiakaspalvelua sekä laskutusta. Ja ne oli mulle täysin vieraita asioita ja sellaisia, mistä mulla ei ollut mitään kokemusta, mutta niihin kumminkin oppi aika nopeasti. No nyt kun mä olin täällä vaahtomuovitehtaalla töissä, niin mä sitten ajattelin, että mä haluan lähteä toteuttamaan mun lapsuuden haavetta, mikä siis oli, että mä halusin olla matkaopas. Ja jälleen kerran nopean googlauksen perusteella sitten löytyi semmoinen koulutus matkaoppaaksi. Se oli 2-kuukautinen koulutus ja se järjestettiin Espanjan aurinkorannikolla. Ja sinne oli just haku avautumassa, niin mä sitten hain sinne kouluun ja pääsin sisälle. Ja opiskeluaikana eri matkanjärjestäjät kävi rekrytoimassa sitten meitä tulevia matkaoppaita jo itsellensä töihin. Ja mä pääsinkin sitten töihin tämmöiselle matkanjärjestäjälle ja mä olin niillä töissä about vuoden, kunnes mä sitten päätin, että mä haluan tulla takaisin Suomeen ja lähteä opiskelemaan jotakin muuta. Se oli hyvä kokemus, mutta ajattelin, että haluan kumminkin olla Suomessa lähellä sitten omaa perhettä ja ystäviä. Kun mä tulin takaisin Suomeen, niin mä päädyin sitten sinne samalle vaahtomuovitehtaalle töihin. Mä olin tällä kertaa tuotannon puolella töissä. Ja sitten lähdin googlettelemaan tosiaan eri koulutusmahdollisuuksia, mitä Etelä-Pohjanmaalla oli. Ja löysin semmoisen työvoimapoliittisen koulutuksen ja hainkin sinne sitten ja lähdin opiskelemaan sitä kautta lähihoitajaksi. Ja mulla oli ehkä semmoinen puolet suurin piirtein tehtynä siitä koulutuksesta, kun sitten mun työharjoittelupaikka kysyi multa, että haluaisinko mä jäädä heille töihin. Ja sovinkin sitten koulun ja tämän työnantajan kanssa, että mä teen oppisopimuksella mun opinnot siellä loppuun. Ja mä valmistuin sitten lähihoitajaksi ja oon ollut erilaisissa hoiva-alan yrityksissä töissä sitten aina eri mittaisia sijaisuuksia tehnyt ja näin poispäin. No sit kuitenkin mulle tarjoutui tämmönen mahdollisuus. Mä löysin, että Suomen romaniyhdistys haki tämmöisellä paikka-auki-rahoituksella itsellensä työntekijää vuoden mittaiseen pestiin. Ja kävin sitten heille haastattelussa ja pääsin sitten tosiaan töihin Suomen romaniyhdistykselle tekemään sosiaalista mediaa esimerkiksi. Mä olin mediakoordinaattorina siellä, eli pääsin hyödyntämään aika hyvin tämän mun ensimmäisen ammatin aikana opittuja taitoja. Tietysti piti vähän päivittääkin tähän päivään niitä, mutta se oli tosi mielenkiintoinen ja hyvä vuosi. Pääsin paljon näkemään erilaisia tapahtumia ja oppimaan lisää romaniaktivismista ja muuta semmoista ollessani töissä siellä yhdistyksellä. Ja vuosi kun tuli siellä täyteen, niin mä lähdin takaisin sitten lähihoitajan hommiin. Ja olen tällä hetkellä töissä yksityisellä tämmöisellä hoiva-alan yrityksellä. Tulevaisuuden haaveita mulla on. Kyllä vielä haluaisin lähteä lisää opiskelemaan. Olen ajatellut yliopistoa ja englannin kielen opintoja, mutta katsotaan mitä ovia elämä sitten aukaisee tässä.